Urpi Forest ja Taukotorstai, moikka. Vähän samalla tiimoilla kuin viime Taukotorstain kanssa. Eli kuinka sillä sun omalla johtamisella, itsensä johtamisella, sä saat aikaiseksi hyvää siihen sun työpäivään ja elämään. Niin yksi kulma on tää ei-sanominen. Eli meille tulee tosi paljon tilaisuuksia nykyään, jossa me voidaan lähteä yhtä sun toihin. Mutta tärkeetä olisi nimenomaan pystyä sanomaan ei aika suurelle osalle sitä, mitä sulle ehdotetaan. Ja tämän ei-sanomisen avulla sun mahdollista lisää sitä niin kuin huokosuutta sinne päivään ja sitä kautta vähentää niitä kaikkia tekemisiä. Ja tällä tavalla se sun palautuminen mahdollistuu paremmin. Sekä se sun mielen hyvinvointi myös kasvaa. Kokeile sanoa ei. Ja tässäkin aloita ehkä niistä pienistä, semmoisista turvallisista ei-sanomisista. Ja siitä sitten harjoitus tekee mestari. Taukotorstai kiittää. Moikka.